Mitä teille tulee mieleen sanasta koti? Paras koti. Venäläinen koti. Turvallinen sellainen paikka, missä on noita huoltajia. Äiti. Iskä. Mikä kodissa on parasta? Kodissa on parasta, että ollaan yhdessä äidin kanssa, veljen kanssa, iskän kanssa ja siskon kanssa. Lelut? Ehkä se, kun saa olla niin kuin toisten perheenjäsenten kanssa ja tehdä jotain. Et mä saan olla rauhassa. Siivous. Leikkiminen. No, se turva. Kodin turva. Koti on tärkein.